Mukavaa keskiviikkoa. Tällä videolla jutellaan Kempowerista. Tänään tuli vuoden toisen neljänneksen tulos ja samassa yhteydessä yhtiö kommentoi sitten markkinanäkymiä. Yhtiö oli aikaisemmin antanut tulosvaroituksen ja tämän tulosvaroituksen yhteydessä annettiin ennakkotietoja, joten ei nyt tässä käydä enää läpi niitä päälukuja. Latauslaitemarkkina on heikentynyt merkittävästi kuluvan vuoden aikana ja tällä hetkellä se iso haaste Kempowerille on se, että heidän asiakkaalla on paljon varastossa latauslaitteita, jotka sitten odottaa käyttöönottoa. Ja kyllä tässä nyt ainakin tämä kuluvan vuoden jälkimmäinen vuosipuolisko menee tietyiltä osin sen merkeissä, että odotellaan sitä asiakasvarastojen alentumista. Tämä autokannan sähköistyminen ei ole pysähtynyt, se vauhtio on ainakin väliaikaisesti hidastunut. Mutta vallitsevien näkemyksen mukaan, puhuttiin myös sitten Pohjois-Amerikasta tai Euroopastakin, niin kyllä sähkökäyttöisten ajoneuvojen määrä tulee lähivuosien aikana kasvamaan. Toisesta neljänneksestä pari poimintaa. Yhtiö ilmoitti edelleenkin saaneensa huomattavan joukon uusia asiakkuuksia. Ja jos nyt tarkastelee tätä uusien asiakkaiden määrää, kuten yhtiö itse sen määrittää, niin tämän vuoden ensimmäisellä vuosipuoliskolla näitä uusia asiakkuuksia saatiin reilu 30. No sitten uusien asiakkuuksien potentiaali realisoituu siinä vaiheessa, kun he tekevät tilauksia. Mutta tämä on tietysti hyvä asia tulevaisuutta silmällä pitäen, että vaikka markkinatilanne tällä hetkellä on vaikea, niin kuitenkin sitten uusiakin asiakkuuksia on saatu ja se sitten luo jonkunnäköistä odotusarvoa sille lähivuosien kehitykselle. Koko vuoden ohjeistus säilytettiin ennallaan ja kuten ensimmäinenkin vuosien, eli sitä toinenkin vuosien, niin se oli reilusti tappiolla, mutta tuloksen arvioidaan saavuttavan plus miinus nollatason kuluvan vuoden viimeisen vuosineljänneksen aikana. Uusi sukupolvi laitteissa on tulossa. Se on tärkeä asia loppuvuoden osalta, sen kaupallistaminen. Myöskin sitten nämä toiminnan uudelleenjärjestelyt, Pohjois-Amerikan liiketoimintojen ylösajo. Pohjois-Amerikan liikevaihto kasvoi toisella vuosineljänneksellä verrattuna siihen, mitä se oli ensimmäisellä vuosineljänneksellä, mutta tämä toisen vuosineljänneksen liikevaihtokehitys ei meidän arvion mukaan niin kuvasta oikein millään tavalla sitä potentiaalia, mikä siinä Pohjois-Amerikan kapasiteetissa on. Mutta tähän luonnollisesti reuna huomautuksena se, että tämä markkinatilanne on tällä hetkellä suhteellisen vaikea. Korostetaan Kempowerissa pidemmän aikavälin horisonttia. Latauslaitemarkkina on kasvuvaiheessa. Vuosineljänneskohtaiset heilahtelut, vuoden sisäiset heilahtelut voi olla suuria. Asiakkaiden päätöksiin vaikuttaa monet asiat, osalla rahoituksen saatavuus, osalla se, miten saadaan sähköverkkokytkentöjä ja muutenkin, että kun tuo latauslaitemarkkinoiden trendit tässä muuttuu, niin silläkin on sitten omalta osaltaan vaikutusta lyhyemmällä aikavälillä ainakin. Mutta pidemmällä aikavälillä, kuten tuossa hetki sitten sanottiin, niin sähkökäyttöisten ajoneuvojen määrän kasvu ylläpitää myöskin kasvua latauslaitemarkkinaan, ja Kempower itsekin totesi tuossa, että heidän näkemyksensä mukaan markkinaosuudet he ovat säilyttäneet sekä Euroopassa että Pohjois-Amerikassa. Tämä Kempowerin toisen vuosineljänneksen tuloksista latauslaitemarkkinoista, kaikille oikein mukavaa päivänjatkoa. Kiitoksia.